Kello on 3 ja me ruvetaan lämmittää savusaunaa noin 6-7 tuntia ja meillä on tässä sekapuita, koivua, leppää. No niin, ja niillä on vähän isompi savusaunan luukku, eli tänne mahtuu se 70-senttinen puu. Tuolla vissiin ja lähdetään täältä yläpäästä sytyttämään. Niin tämä vastanteko, eli haettiin koivunlehtiä vähän ja lehtiä sinne mukavasti liittää ja vastakkain, että me saadaan tämmöinen mukava vastanmuoto tästä. Näin. Turhat oksat. Ja sitten meillä sauna on nyt ollut 4 tuntia lämpimänä. Me on pöyhästy pari kertaa sitä hiilosta siellä, jotenka alkaa pikkuhiljaa niin olla kunnossa. Voidaan tehdä silleen, että otetaan noin hiilet, loppuhiilet sieltä pois sinne vettä ja se lähtee sitten noin nokilöylyt ja sen jälkeen niin laitetaan räppänät kiinni ja 1,5 tuntia jopa tämmöinen kesäaikana niin sauna alkaa olla niin kunnossa mennä uimaan ja siellä me tätä vastaan sitten tarvitaan. Että alkaa olla siinä kunnossa, että nämä kasataan, ihan loput otetaan pois ja sitten päästään heittämään löylyjä ja laitetaan sauna siihen. No niin, ja nyt me heitetään nokilöylyt, niin saadaan noki kiuottimista irti ja sitten sauna saa sen 1,5 tuntia siistyä. Ja puolen tunnin kuluttua niin sauna on valmis ja kutsuu kylpemään.